Sitten siirrymmekin kauas Suomen ja Kouvostoliiton rajojen tuolle puolelle. Harva tietääkään, että Viikate on jo vuosia markkinoinut menestysformaattiaan muille maille vierahille. Kyllä. Ympäri maailmaa löytyvät Viikate-tribuuttiyhtyöt ovat paitsi valtavan innon, myös erittäin onnistuneen franchising-liiketoimintaidean ansiota. Väli-Amerikan Los Riperos, Kiinan Miukan tee ja Eestin niittuvärkki. Siinä vain muutamia ja suosituimpia mainitakseni. Mutta ennen kaikkea vuonna 2002 Ruotsissa paikallinen Viikate otti Nuori mies nimetön kappaleen esitettäväkseen ja väänsi siitä järkyttävän hitin nimeltä Ungman Anonym. Ja vist, ja nyt näemme Ruotsin television tekemän reportaasin Viikate-yhtyeen videon teosta. Viikate varen van som kund inte misslyckas. Vi har alla nycklar till en succé. Bakgrundteam och inspelningar. We got this huge erotic outburst going on. We got the team and the playback. And the rock and roll was all we had. År 2002 var en gyllene tid för den erotiskt laddade popgruppen Viikate. Deras coverhit Ungman Anonym toppade alla möjliga listor. Här vi går eller går vi här, vi springer hela natten, satsen största möjliga. Vi har inte talat med sjunga med producenten här. Gruppen behövde spela in en musikvideo på grund av den ofattbara efterfrågan. Men här finns inga vatten. Alla telefonlinjer i Sverige var blockade veckorna ändå därför att boklinjen ringde lyckligt runt och jag krävde att få se musikvideo på Ungman Anonym. Låten blev radiospelande i skivorna hela tiden, men här i televisionen vi har ingenting att erbjuda, vi har det bara ja. Ungman Anonym singel har inte sålt. Vi med 200 000 kopier när skivbolaget ringde upp och konstaterade nu måste vi börja spela in en video. Skivbolaget sparade inte i kostnaderna. Kronor brändes för att smörja arbetsgruppen och det enorma maskineriet. Sjömansgossen lilla vän, där sörjande på stranden ser ut mycket stolliga. I've never ever sat behind the trumpets, but the drum set on the video was brand new. As a matter of fact, our producer Hans did the drum tracks by himself. He rocks. Simo var en toppstudent. Ungman Anonym. Äpplen fallna från Ingmar Berghälls släktträd gjorde sitt bästa. Och det syntes också i resultaten. Vi var tvungna att ta spellektioner för att få reda på hur man håller instrumenten. Vi lärde oss hjälplikat hur man kan hålla sina instrument. Det var jättebra. Simo hade tidigare bara hållit en skinnkäpp i handsken och att ta i trumpinnarna var ett stort mysterium för honom. Igen kom producenten Hans Karl Åkerot till hjälp. Simo var en toppstudent. It's number one priority, not to stroke your stick up and down,
No way, bro. You gotta hit him! You gotta slap that bitch! Smack the pony! Filmen släpptes år 2002 och med detsamma hade den fått 3 Den kåte älgen-priser och Sveriges Television hade visat den 1204 gånger på raken i sitt huvudnyhetsprogram. Simo var en toppstudent. Efter att ha slagit alla rekord med videon, spelat in en film för hela familjen och gett ut den megalomaniska bokserien Huvudbyggnaden, splittrades Vikåte tragiskt. De lämnade efter sig 1000 brustna hjärtan, tomma ankor och en fråga som hängde i luften. Vad handlade Ungman Anonym om egentligen? Vad ville bandet uttrycka med den? En idé till den här låten föddes som en plink. I mitt farmors 70 år namnsdagsfest. Har ni någonsin tänkt, vad är motsats till en gammal döpt kvinna? Precis. Ungman Anonym. Saanko luvan? Juuri näin. Nyt rakkaat ihmiset, illan odotetuin, pelätyin, mutta halutuin palkinto. Kallein, eli paras, V-video. Kaikkihan meistä tietää, että raha rattaita pyörittää ja hevoset niitä rattaita vetää. Mutta saako rahalla ja saako hevoselta rahalla? Juu, ja sen palkinnon meille tulee jakamaan mies, joka kenties sai pörssistä kottia. Martti Servo! Ai. Täytyy todellakin ensiksi kiittää tästä mahdollisuudesta päästä tänne V-gaalaan jakamaan palkintoa audiovisuaalisen alan taiteesta. Ja vielä parempaa se on, kun pääsee jakamaan kalleimman videon palkinnon, sillä joskus tosiaan määrä muuttuu laaduksi. Silloin kun rahaa käytetään kunnolla, niin syntyy todellakin parasta. Ja sen voin sanoa, että tämän kategorian kohdalla tämä vanha totuus todellakin pitää paikkansa. Mutta pidemmittä puheitta. Paras eli kallein videosarjan osallistujat ovat... Video Hange. 6000 markkaa. Video Kylmä. 10000 markkaa. Alakulotettuja tunnelmia. 13000 markkaa. Me olemme myöhäiset. No niin, otetaanpa tämä. Tämä on jännittävä hetki aina ottaa tämä tuloslaatta esiin. Ja mitä siellä lukee? Paras eli kallein voittava videon. Me olemme myöhäiset! Videon puolesta palkinnon nousaa Viita, joka on saapunut paikalle kesken uuden videonsa. 4 lensi yli konkurssipesän kuvausta. V-Akademialle. Eivät nämä tynnärit paljon lämmitä, eikä länä videopalkinnoilla videoita maksella, mutta silliset kulaukset silti kaikille. Tosiaan, niin se elämä heittelee. Välillä on takki auki ja välillä sitten ne karvaiset posket. Mutta nyt, koska meitä on kohdeltu niin hyvin tänä iltana,
Haluamme palkita myös mieheni, joka on siihen vaikuttanut. Kaikkien videoidemme ohjaaja Joonas Berihel. Me haluamme luovuttaa sinulle erikoisveemäisen palkinnon näistä vuosista. Joonas, samalla haluamme kysyä sinulta, mihin ne kaikki rahat ovat menneet? Joonas, voisitko tulla lavalle ja vastata? Sinut on nähty tänään moneen otteeseen. Joonas! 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 Hiljaisuus! Vastaan kyllä kysymykseenne. Rahat ovat varmassa tallessa. Sillä olen ne sijoittanut kaikki ihmiskloonaukseen. Sillä niin kuin vanha sanonta sanoo, kloonista jälkipolvi paranee. Tulkoon Berihel! Eläköön Berihel! Eläköön! Haluan kiittää tästä palkinnosta ja bändiä näistä vuosista. Myös minulla on teille pieni pihisevä yllätys. Onko viettävä avustajani Pirkko jo saapunut paikalle? Bändille nimittäin on varattu rooli uusimmassa elokuvassani Ruutiotanssiorkesteri viikate. Jääkä hyvästi! Ha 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 ha